Suu myötästä. Ehkä hävikkämehuhan lähti siitä liikkeelle. Sitten mietin pitkään, että mitä voitaisiin tehdä myös näille meidän omenoille ja muille hedelmille. Tuote ei välttämättä ole niin kuin myyntikuntoinen, mutta se on täysin syötävä ja sitä kautta myös juotava. Topinkaan ollaan sparailtu ajatusta ja miksipä ei muutetta sitten sitä semmoista hyvää hävikkihedelmää tai vihannesta mehuksi. Kyllä on hyvä. Se on tosi makea mehu. Pörstimehu, niin se niinku on sellainen niinku kirsikka kakun päälle, että saadaan pikkusen vielä sulateltua sitä hävikkiä siitä pois. On kyllä hyvä.